Sarasoja-Lilja. Diggins todella nopealla rytmillä. Sarasoja-Lilja tiukasti aivan kannoilla siinä. Ja Ruotsi lähtee ohitukseen. Ja nyt meni sauva Digginsillä. Sauva poikki ja nyt pitää päästä ohi. Pitäisi mennä ohi. Ja siinä on muutama metri eroa. Norja, Östberg jää vähän. Kalla joutui sieltä ulkokautta yritti ohi. Ja nyt Sarasoja-Lilja ohittaa. Yhdysvaltalainen saa sauvan. Suomi menee keulapaikalle. Sarasoja-Lilja sai muutaman metrin eron. Ruotsi ohittaa Norjan. Ruotsi kolmantena. Norjalla vaikeuksia. Östberg kyllä. Ei pysty iskemään. Tyytyy. Parivaljakko Suomi, Yhdysvallat ja Digginsillä edelleen sauvan lenkki laittamatta kiinni. Nythän se sinne laittaa käteen. Ja aika paljon liian pitkä näyttää olevan nyt tämä sauva, mutta... Kolme joukkuetta. Norja nurin. Nyt on Suomi mitalileikissä vahvasti mukana. Nyt on kaksinkäsin kiinni. Viimeistä edellinen osuus toki vielä vasta käynnissä, kun Riikka Sarasoja-Lilja keulapaikalla. Hän pääsee nyt tuohon laskuun. Diggins ja Kalla aivan tuntumassa. Näiden joukkueiden kesken ratkaistaan mitali. Tässä näette, miten käy. Ingrid Flystad Östberg nurin. Iskee sauvalasuksen ja nurin. Suomen johdolla tullaan. Viimeistä edellinen osuus Riikka Sarasoja-Lilja, Jessica Diggins, Charlotte Kalla. Ja ankkurina näillä joukkueilla siis Suomella Krista Lähteenmäki. Digginsillä erittäin liukas suksi. Yhdysvalloilla Kika Randall ja Ruotsilla Ida Ingmarsdotter. Ja siinä oli Digginsillä erittäin hyvä ohitus, nopea ohitus ja sitten Kalla yrittää päästä peesiin kiinni. Samoin Sarasoja-Lilja. Siinä on nyt pysyttävä ilman muuta ruotsalaisen perässä. Tiukasti, aanaasti tulevat naiset tähän lähestyvät stadionaluetta ja muut ovat jääneet. Sieltä ei enää kyllä nousta, ei millään. Mutta pystyykö Diggins vielä tässä repimään? Diggins on hiihtänyt mahtavan päivän tänään. Samaa voidaan sanoa myöskin Riikka Sarasoja-Liljasta. Nyt ei saa antaa kyllä tuumaakaan enää periksi, vaan hyökättävä minkä pystyy tässä pitkällä suoralla. Ja sitten vielä tuo hevosen kenkä ennen vaihtoa. Viimeinen vaihto. Yhdysvaltain johdolla tullaan. Diggins, Kalla ja Sarasoja-Lilja. Tuossa Suomi on 2,7 sekuntia perässä. Ja nyt on tiukka jahti käynnissä. Suomi lähtee vajaan 3 sekunnin taka-ajoasemasta viimeiselle osuudelle. Noin, siihen on päästävä nyt tuohon nousuun viimeistään ihan kantaan kiinni. Yhdysvallat, Ruotsi, Suomi siis vajaan 3 sekunnin sisään. Italia, Slovenia, Norja, Venäjä, Saksa, Puola, Ranska. Muut joukkueet, Norja siis vasta 6. ja ero kärkeen 17,5 sekuntia. Siinä niin, kyllä oli pettynyt Östberg tuossa kaatumisen jälkeen. Totta kai ja Fallalla toivoton työ, tuolta ei enää nousta millään. Ja tässä tuo haaveri, mikä tapahtui Digginsillä tuossa sauva putoo kädestä kokonaan. Ja nyt Randall on päässyt muutaman metrin Ida Ingmarsdotteria karkuun ja Krista Lähteenmäellä on vaikea tilanne. Siinä on ruotsalainen 10 metriä edellä. Kyllä vain. Ja kyllä Randall taitaa nyt mennä menoja. Randall askeltaa ahnaasti. Ida Ingmarsdotter jaksaa vastata vielä. Italia on siellä Suomen taustalla. Ilaria De Bertolis. Ja Italiaa ei saa ottaa leikkiin mukaan. Italian jälkeen Norja, Slovenia seuraavilla sijoilla. Ja tässä tulee isku. Kika Randall 7 metriä edellä Ruotsin Ida Ingmarsdotteria ja sitten Krista Lähteenmäki. Italiaa ei saa ottaa missään tapauksessa leikkiin mukaan enää. Yhdysvallat karkaamassa. Pystyykö Ida Ingmarsdotter vielä laskussa saavuttamaan? Kyllä oli Iidalla vähän semmoista haparointia tuon tasapainon suhteen, että alkaa kyllä varmaan hapot pahasti jylläämään lihaksia, mutta saa nähdä. Toivotaan, että Krista saa hyvät luistot suksien pohjalle ja hyvää liukua. Totta kai viimeisellä osuudella Krista Lähteenmäki alkoi jo olla väsynyt aika lailla tuossa mäen päällä, kun Kika Randall karkaa ja Yhdysvallat on kiinni kultamitalissa tässä parisprintissä. Kyllä vain, Ruotsi jää koko ajan lisää. Ja missä on Lähteenmäki? Missä on Krista Lähteenmäki? Yhdysvallat on tässä kilpailussa kaikkein kovin. Jessica Diggins, Kika Randall, parivaljakko. Ja täältä Krista Lähteenmäki. Suomi ottaa pronssia, kyllä vain. Ei tule uhkaajia. Ja tuohon viimeiseen alamäkeen
Krista Lähteenmäki näkee tuon tilanteen, että sieltä eivät muut enää ehdi. Ja aika isot erot tässä tulivat tässä kilpailussa. Erittäin värikäs, tapahtumarikas koitos, kun Kika Randall, Yhdysvallat, pääsee juhlimaan maailmanmestaruutta ja ero on Ruotsi, se on 40 metriä. Suomi on sitten 20 metriä Ruotsista, kun tässä tulee maailmancupia sprinttipuolella johtava Kika Randall. Nyt hän on parisprintin maailmanmestari. Kas näin, ylittää maaliviivan 20-24 on tuo loppuaika ja sitten tulee Ruotsi. Ruotsi ottaa jälleen kerran mitalin, niin kuin Suomikin. Oslossa hopeaa, nyt pronssia. Riikka Sarasoja-Lili ja Krista Lähteenmäki. 20-35-39 on tuo Suomen loppuaika. Jäi voittajajoukkueesta Yhdysvalloista vajaat 11 sekuntia. Norja nousi tässä neljänneksi, mutta ei pystynyt Vallakaan tuossa enää tavoittamaan kärkeä. Jäi yli 20 sekunnin päähän. Italia ja Slovenia 5. ja 6. Sitten Venäjä ja Saksa kirikamppailussa. Ja täällä sitten juhlivat Yhdysvaltain hiihtäjät aivan rättiväsyneenä. Ilon kyyneleet valuvat Jessica Dickinsin poskille, noille maalatuille poskille.